Amen, boy. No, onneksi vakuutus korvaa. Laitetaan taas ne ulokkoista kiinni. Tuosta oli niin veres. Mä päälle. Ihan oli pois kirveestä. Sen jälkeen on taas tehty. No, hyvä sieltä. Ei katki. Ai! Jäihän se haulikkakin sitten ukilta sinne piiloon. Ennen kuin se kuoli, on varmaan ladattu. Täällähän se on. Kunnon haulikka. Tähän täällä sisällä. Ja nyt mennäänkin katsomaan masokistimatin touhuja.